sitten Dave Grohl kävelee suoraan siihen niin kuin mun niin kuin eteen ja sitten sanoo mikkiin sen sinisen kitaransa kanssa sitten, niin kuin, että hi! Niin kuin yleisölle. Ja sitten mulle tuli semmoinen, niin kuin, että se tuntui, että se oli niin kuin hyökuaalto ja mä niin kuin tajusin sen, että ei hitsi, että mä en ole niin kuin turhaa fanittanut tätä tyyppiä. Että tää on oivaltanut sen, miten tärkeetä on olla läsnä. Toi oli tämän jakson vieras Sanna Karjalainen, joka on erittäin syvällä Foo Fightersissa. Tämä on podcasti 90-luvun alun vaihtoehto rockista, etenkin siitä, miten se muutti maailmaa. Tämä on rakkauskirja sille aikakaudelle, jolloin ulkopuolisuus oli siistiä ja kasarin kiiltokuvamaailma muuttui ihan hetkessä vanhanaikaiseksi. Tämä on Kaikki rakastaa Ysäriä ja mä oon Hendlehto. Teidän matkaoppanne aikaan, jolloin suurin teleoperaattori oli nimeltään Posti ja Telelaitos. Kun on nuori, pelkää, että on erilainen kuin kaikki muut. Ja mä sanoisin, että aikuistuminen on sitä, että alkaa pelätä, että onkin sittenkin samanlainen kuin kaikki muut. Nuorena löytää turvaa siitä, että löytää samanlaisia ihmisiä kuin itse on. Tässäkin sarjassa moneen otteeseen mainittu Blind Melonin superysäri hittivideo No Rain. Se on tarina kykykilpailussa mehiläiseksi pukeutuneesta steppaavasta tytöstä, joka on ulkopuolena outsideri aivan kaikkialla, kunnes se löytää vihreät pellot, jossa on joukko iloisesti tanssivia mehiläisihmisiä, just samanlaisia kuin tämä B-girl tässä videossa. Ja lopulta tämä B-girl oli myös omiensa joukossa. Tämä selitys kuulostaa ehkä vähän oudolta, mutta videota kun katsoo, niin tämä on ihan luontava selitys. Vähän niin kuin kuuntelisi podcastia jostain tyypistä selittämässä, millaista on ysäri. Se aika tuntui silloin ihan normaalilta ja luontevalta. Mutta kun katsoo jälkikäteen ysäriä, niin se päällimmäinen fiilis on outous ja sen juhlistaminen. Toinen toista erikoisemmat artistit nostettiin näytille ja esimerkiksi Butthole Surfers sainattiin Capitol Recordsille. Niillä oli useampi niin kuin hitiksi laskettava biisi. Butthole Surfers oli Nintendon mainoksessa ysärillä. Nintendon. Ysäri oli vähän erilainen. Silloin kun on nuori, niin tuntuu siltä, että on tosi outo ja yksi. Ja joskus on jotain valonpilkahduksia, jotka muistuttaa, että se mehiläisihmisten jengi, niin se on myös meille olemassa. Mutta se outous ysärillä, se valu valtavirtaan niin jyrkästi, että valtavirrasta tuli oudompaa ja sitten entiset friikit muuttu valtavirtaiseksi, mutta silti tietenkin säilytti punkoskuttavuuden. Niistä tuli yhtä tunnettuja kuin kasarin keskivirtaisimmista poppareista. Ja paras esimerkki tästä on Dave Grohl. Ekana Dave Grohl hankki sen kannukset tuossa legendaarisessa Washington DC-läisessä HC Punk-bändi Screamissa. Ja siellä, kun kannutteli riittävän hyvin, niin siitä tie aukesi Nirvana. Ja sitten Nirvana, no sä kuuntelet Ysäri-podcastia, ei tarvitse kertoa, mitä Nirvanan kanssa kävi. Nirvanan jälkeen Dave otti kitaran käteen ja Husker Duun sydämeensä ja joukon vanhoja punkkareita ympärilleen ja rupesi tekemään poppimelodioiden kanssa flirttaavaa rockia. Eli nyt Foo Fighters oli tuonut ysärin sellaisessa muodossa valtavirtaan, että se myy U2-tyylisesti stadioneita loppuun. Meistä kaikista oli tullut nyt niitä iloisesti tanssivia mehiläisihmisiä. Ysäri oli se aika, jolloin vaihtoehtoisesta tuli valtavirtaa. Jälleen kerran, sillä samalla kysymyksellä lähdetään käyntiin. Miten sut esitellään yleisölle tässä yhteydessä ja mikä sun nimi on, mikä sä olet? Mun nimi on Sanna Karjalainen, mä oon 38-vuotias ja alun perin Rovaniemeltä, nykyään jo helsinkiläistynyt. Ja mun musiikkimaku on ollut tässä parinkymmenen vuoden ajan tai vähän ylikin jo niin kuin hyvin rockpainotteinen, vähän raskaampaankin menevää. Ja grunge on ollut myöskin niin kuin hyvin lähellä sydäntä ja
kaikista bändeissä kumminkin niin kuin eniten mieltä ja sydäntä lämmittää, bändi nimeltä Foo Fighters. Mikä oli sun ensimmäinen kosketus Foo Fightersin musaan? Mun täytyy itse asiassa tuoda esille, että ensimmäinen kosketus ylipäätään, niin kuin, jos mietitään Foo Fightersin keulahahmoa Dave Grohlia, niin kuin häneen ja hänen niin kuin edeltävää bändiä Nirvanaa, niin mun ensi kosketus Nirvanaan itse asiassa tapahtui joskus 90-vuotiaana. Vuotiaana ala-asteella, kun mä muistan, että mun kaksi luokkakaveri tyttöä oli kauheita Nirvana-faneja ja heillä oli siis ihan flanellipaitaa, oli nahkatakkia ja mustaa kajalia ja itsestä se tuntui jotenkin niin kuin tosi niin kuin ihmeelliseltä, että itse oli ehkä enemmän jossain New Kids on the Block -vaiheessa tai Spice Girls alkamassa. Ja muistan, että kun toinen näistä tytöistä sanoi, että kertokaa se, että kun hän seurustelee yhden pojan kanssa ja et kun se näyttää aivan Kurt Cobainilta ja me muistan ajatellen, että ei se minusta kyllä kauheasti niin näyttänyt ja hän oli toisessa koulussa ja tästä niinku semmoinen hauska muisto sitten menee semmoisen 13-14 vuoden päähän tästä tilanteesta, niin selvisi, että tämä kyseinen niin sanotusti Kurt Cobainin näköinen poika sattuikin olemaan mun silloinen avomies, että se on niinku mun ensi niinku kosketus niinku Nirvanaa ylipäätään. Ja oliko tässä yhteys, että hän oli Kurt Cobainin näköinen ja hän siksi päätyi mun avomieheksi? Ei kyllä, että tämä tuli kyllä sitten vähän sit jälkikäteen tämä niinku oivallus, kun tuli puheeksi, mutta se oli semmoinen hauska. Hauska, että jos miettii, että me muistan myöskin, että Kurt Cobainin kuoleman ja muistan juuri, että nämä mun luokkakaverit oli tosi niin kuin masentuneita siitä ja totta kai me muistan myöskin niin kuin just jotain MTVn kautta, että on nähnyt niitä musiikkivideoita ja tietämättä ollenkaan siinä sitten, että rummussa päristelee Dave Grohl, mutta sen jälkeen me muistan, että kun oli kumminkin Jyrki TV-ohjelma ja sitten oli toi justin, että MTVn kautta sitten pääsi tutustuun sitten Foo Fightersiin ja sit alkoi niinku jotenkin teini-iässä enemmän se kiinnostaa. Että kun totuus on kumminkin se, että me on syntynyt vuonna 85 ja mehän on ollut niinku ysärinä. Me on ollut 5-vuotias, eli todella niin kuin nuori, että me on kumminkin sitten herännyt siinä ysärin loppuvaiheessa ylipäätänsä niin kuin näihin niin kuin bändeihin ja teini-iässä. Mun ehkä musiikkimaku oli hyvin kokeilevaa, että ehkä se painottui enemmän Eminemiin ja räppiin ja Fintelligenssiin, mutta sitten se rock alkoi hiipimään sinne ja on kuunnellut myöskin Elvistäkin, että Foo Fighters on ollut niitä niinku ensimmäisiä, mitkä on sinne sitten rockilistoille niinku tullut, että se on silloin muista. Tätä nykyään toi ei ole poikkeuksellista. Silloin ehkä niinku Foo Fighters oli harvalle isompi kuin Nirvana, koska silloin Nirvana oli isompi kuin mikään. Kyllä. Oliko sulle heti niinku alusta niin kuin Foo Fighters isompi kuin Nirvana vai pyörähtikö se jossain vaiheessa toisinpäin? No varmaan siksi, että kun mä olin sen verran kumminkin nuori, että kun Nirvana on ollut, että ne mun muistikuvat on tosi niin kuin hataria ja me on ollut tosiaan se jonkun 9, 8, 9 jotain siinä mailla. Että me esimerkiksi niin kuin muistan niin kuin Foo Fightersin ton The Color and the Shape niin kuin albumista niin kuin noita biisejä. Niistä on jonkunnäköinen niin kuin muistijälki ja sitten, että mitkä niin kuin fyysisenä levynä ihan levykaupasta silloin ostin ja ne löytyy multa vieläkin, niin on sen jälkeen. Muistan, että There is Nothing Left to Lose ja sitten One by One esimerkiksi, että sitten se alkoi niin kuin löytämään paikkansa. Ja sitten, että ehkä enemmän, että miksi se rokki sitten niin kuin oman niin kuin makuun sit iski, niin oli totta kai se teini-ikä ja teini-angsti ja mitä enemmän siinä oli kitaran räminää tai rumpujen räminää tai muuta ja sitten sitä huutoa ja kaikkea, niin siis se auttoi jotenkin myöskin siinä niin kuin tunteiden hallinnassa ja mun mielestä Dave Grohl on niin kuin hyvin niin kuin vahva,
vahva persoona ja sitten samaan aikaan hän on myöskin äärimmäisen jotenkin semmoinen empaattinen ja lämmin ja niin kuin hänestä on sanottukin, että hän on rock-maailman niin kuin mukavin mies. Että jotenkin sen aistiin jo silloin niin kuin teininä. Ja sitä kun vetää 30 vuotta, niin se olisi tosi raskasta vetää jotain tiettyä roolia. Niin. Kyllä. Joo. Ja melkein hävettää olla Lou Reed-paita päällä täällä, kun ei ole varsinaisesti, tai Velvet Underground-paita, niin, että niin ei ole varsinaisesti kaikkein mukavin kaveri, mutta niin. Aika legendaarinen myös. On, kyllä. Kyllä nämä kaikki niin kuin bändit, että jokaisessa on niitä niin kuin monenlaisia hahmoja, mutta että mulla on ollut jotenkin toi Dave Grohl semmoinen, niin kuin, että sitten kun alkoi enemmän kuuntelemaan heidän musiikkia, niin sitten löysi sen yhteyden toki siihen niin kuin Nirvana, että okei, että niinpä onkin, että tämähän oli tämä rumpali. Ja musta tuntuu, että hän on semmoinen niin kuin monitaitaja ja hän on vähän niin kuin vierivä kivi, ei sammaloidu tyylisesti, että haluaa kehittyä. Niin se on jotenkin semmoinen tosi arvostettava niin kuin piirre itselle. Ja en tiedä, onko sillä mitään niin kuin merkitystä, niin kuin, että teini-iässä tietenkin piti aina katsoa, että milloin jotkut niin kuin bändin jäsenet on syntynyt. Että Dave Grohl on syntynyt 14. päivä tammikuuta ja itse olen syntynyt 13. päivä. Niin tässä huomaa siis sellaisenkin, jos uskoo horoskooppeihin, niin huomaan, että on aika paljon samanlaisia piirteitä, että työlleen omistautunut, periksi antamaton, ehkä huumorintajua ja muuta, että kyllä se niin kuin sitten näkyy sitten siinä. Joo, jos sä tulit tuossa niin kuin Color and the Shapein kohdalla, niin sulla oli jo silleen, että siinä vaiheessa toi Foo Fighters oli jo silleen hyvässä nousukiidossa. Kyllä. Kun mun ekat muistikuvat Foo Fightersista oli silleen, että se oli tällainen kuriositeetti, että ai tämä Nirvana rumpali, se on tehnyt tällaisen jännän sooloprokkiksi. Tämä on vähän niin kuin kotikutainen, aika kivoja biisejä. Tässä on vähän samaa kuin siinä Heart Shaped Box sinkun B-puolella olleella Marigoldilla, joka oli eka niin kuin Grohlin sävellys tai ainoa Grohlin sävellys Nirvanalla. Ja se oli ihan sellainen niin kuin kuriositeetti. Muistan lainaneeni sen Riihimäen kirjastosta, että niin kuin, että jännä, että tällaisen teki. Ja sitten sen vaan yhtäkkiä huomasi, että MTV jaksaa soittaa niiden videoita ja onpa itse asiassa catcheja biisejä. Ja sitten yhtäkkiä ennen kuin huomasikaan, niin ne olikin sellaisia niin kuin maailman tähtiä. Kyllä, ja siis tämä justi ensimmäinen levy, mikä oli tämä soolo-albumi, niin Dave Grohlhan on soittanut siinä lähes kaiken vissiin, paitsi jonkun yhdessä biisissä oli joku sitten kitaristi. Craig Dooley. Joo, ja et kyllähän sekin kertoo jo niinku siitä, että ei halua jäädä, niinku, että et haluaa niinku luoda ja tehdä ja mennä niinku eteenpäin, ja siitä niinku, että jotenkin myös itsellä oli niinku yllätys silloin aikoinaan myöskin se, että se on tosiaan niinku ihan soolo-albumi melkein. Ja sit kun alkoi muut bändin jäsenet siihen tulemaan, niin ehkä justiin sen jälkeen justiin The Color and the Shape, niin siinä jo on semmoista pientä, niinku, toki että se on ensimmäinen albumi sit sillä kokoonpanolla, niin siinä joku kuuluu, niinku, että se vähän hakee niinku paikkaansa, mutta tosi loistavia hittejähän siinäkin on. Ja Everlong sillä levyllä nimenomaisesti? On esimerkiksi Everlong ja taitaa olla My Hero. Kanskin. On siinä kaksi aika lailla aikaa kestänyttä niin kuin yleisön suosikkia. Kyllä, ja itse asiassa My Hero on meikäläisen niin kuin ykkössuosikki ja se on innoittanut muun muassa tatuointiin siihen liittyen. Ja että Foo Fighters on siksi mulle myöskin ollut merkityksellinen, että on innostanut esimerkiksi tatuointiin, mutta myös kissani nimeen. Että. Ja minkä niminen sun kissa on? Aurora. Se olisikin ollut erikoista, jos se olisi vaikka Alone plus Easy Target. Kyllä. Joo. Että kyllä siinä, niin kuin, että jo siinä huomasi niin kuin alusta asti, että siellä on niin kuin hyviä ja jotka on niin kuin jäänyt sinne mieleen ja justiin heidän niin kuin musiikkivideot vaikka Learn to Fly, me muistan sen MTVltä, että se oli hauska, että niissä on aina ollut joku hauska niin kuin huumoriarvo ja se on ollut aika hyvä taktiikka, niin kuin se, että ne jää sitten mieleen. On se myös irtiotto siitä, että kun Nirvana oli sellainen tietoisen kyyninen
ja tällainen niin kuin ei yritetä liian kovaa ja toi vähän sen niin kuin reippaat hauskat nuoret miehet harrastaa tyyppinen. Kyllä, kyllä, kyllä. Tässä kakkoskaudella, kun on pureuduttu tähän superfanitukseen, niin nämä kysymykset muokkautuu ihan eri tavalla, että ei tarvitse noilta vierailta kysyä, että onko sulla tatuointia, vaan kysymys muokkautuu muotoon, kuinka monta Foo Fighters-tatuointia sulla on? No itse asiassa tatuointeja ja vain yksi Foo Fighters-tatuointi ja siis niin kuin yksi tatuointi ylipäätään, että, okay. Että se... Me muistan joskus teini-iässä, että me niin kuin haaveilin, tosiaan niin kuin kerroin, että mulla oli tämmöinen musiikillisesti tämmöinen hyvin hakeva aikakausi, niin me muistan ehdottaneeni omalle äidilleni, että, että me voisin hommata tatuoinnin niin sitten aikuisena, että se voisi olla, niin kuin e-kirjain ja siinä olisi niin kuin Eminem ja Elvis ja mun äiti vähän paheksui tätä, että ei ole hyvä idea, että kuoppaa toi. Niin me otin sitten kolmekymppisenä sitten tämän tatuoinnin, että sekin oli vähän semmoinen, mulla ei ollut mikään tarve niin kuin ottaa tatuointia, mutta me muistan, että me silloin asuin Rovaniemellä ja sitten me kävelin työmatkalla kohti kotia ja oli joku kunnon, no joku hieno talvikeli silloin ja sitten tuli yhtäkkiä sellainen, että mulla oli paikka tiedossa, että mihin me se haluu ja sitten, että mikähän se voisi olla, niin yhtäkkiä lähtee My Heroon ensimmäiset niin kuin biitit siinä soimaan, niin sit se tuli vaan, että tämä se on, että me otan Hero. Ja sitten sattuikin, että kun me olin menossa sitten tatuointiliikkeeseen varaamaan aikaa, niin tatuoija sanoi, että no itse asiassa toi asiakas, joka piti tulla, niin se ei tullutkaan, että me voin tehdä se heti, haluatko? Sitten me, että no okei. Okay. Ja se oli niin kuin siinä. Ja sitten oli ihan hauskaa, että itse asiassa, mietin tätä tatuointia, että minkä koko sen teen, niin mun äiti itse asiassa kannusti, että ottaisin isomman. Niin minä ajattelin, että tämä on vähän muuttunut siitä, kun viimeksi kun olin teini-ikäinen, niin kun kävimme aiheesta keskustelua. Mutta se oli sellainen, mikä piti ottaa ja se oli niin kuin hyvä idis, eikä tänäkään päivänäkään niin kuin kaduta. Ja toki siinä on se... Ehkä se, niin kuin se sankari siinä, mikä on, että on itse ollut 18-vuotiaana muun muassa autokolarissa ja on murtunut reisiluuta ja tällainen, niin se, että me otin sen niin kuin oikealle puolelle, niin vähän niin kuin siihenkin niin kuin viitaten. Ja toki sitten muistan, että taisi työkaverit sanoa, että eikö sen pitäisi ottaa niin kuin naispuolinen, että heroin, mutta olen sosiaalialalla ja olin silloin nuorten kanssa työskentelin, niin sanoin, että no ehkä en ota siihen, niin kuin, että otetaan vaan, että se on se Foo Fighters niin kuin viittaus siihen, niin se on niin kuin, ehkä se pointti. Joo, mä luulen, että sosiaalialalla noin niin kuin oikeinkirjoituksen nyanssit niin saattaisi jäädä huomaamatta tuossa. Kyllä, kyllä, se on totta. Silloin kun sä olit siinä herkässä iässä, jossa sitten ollaan juuri nousemassa, että Foo Fighters on parasta ja keräillään levyjä, niin olitko sä levykeräilijä? En varsinaisesti. Et mulla on ehkä enemmän se musiikissa ollut sellainen, että siinä on semmoinen tietynlainen joku tunneyhteys ja jotenkin, niinku, että joku siinä niinku iskee niin kuin bändissä ja me on nostanut vaan sellaiset niin kuin levyt, mitkä on merkityksellisiä ollut itselle ja ne on sitten muuttojen myötä, ne on joko säilynyt tai sitten ei että ja esim. Niin kuin Foo Fightersista, niin just, että mulla voi olla se muutama bändipaita ja jotain niin kuin muutamaa julistetta, mutta ja sitten, että no se on tatuoituna mun ihoon jollain tavalla tai tosiaan kissani muistuttaa asiasta päivittäin, niin ehkä se on niin kuin sellainen, mikä on sitten ollut itselle se tärkeä. Aivan, eli sulla ei ole tällaista niin kuin nuhjusten levykauppojen hajua, vaan ei. Rovaniemen Prismasta CD-tä kanto. No kutakuinkin näin et muistan kyllä, että siellä on ollut niin kuin Rovaniemellä yksi levykauppa, siellä on ainakin ollut joku Free Record Shop on tainnut olla ja että on siellä teini-iässä käynyt lavaamassa CD-levyjä ja sitten osa lähti mukaan ja osa ei. Joo, edellisessä jaksossa niin täytyy sanoa, että tämä on sattumaa. Mä en ole suunnitellut tätä, että meillä on kaksi rovaniemeläistä peräkkäin. Mahtavaa. Hienoa, että Pohjonen on edustettuna. Kyllä, Rollo edustaa.
Oliko sulla muuten noi rolloaktit lainkaan tärkeitä? Oliko absoluuttinen nollapiste, tulenkantajat? No tulenkantaja, siis niin kuin, että joo, no kun kuuntelin niin kuin räppiä, niin siinä nyt oli ehkä vähäsen, mutta se oli enemmän sellaista, niin kuin, että no, että vain niin kuin kuunteli, koska silloin muutkin kaverit kuunteli. Että että mulla oli niin jotenkin laaja se sitten silloin, mutta totta kai paikallisia bändejä myös kannatti. Mutta tulenkantajat oli jotenkin niin kuin rollofunk ja näin, niin kyllä on muistissa. Jotta me ymmärretään maisema tälle keskustelulle, niin miltä Rovaniemi tuntui susta silloin, kun sä olit tässä kasvuiässä ja Foo Fighters lämmitti ja oli aika kasvaa? No Rovaniemi, no siinä on alettu niin kuin lamasta jo vähän elpymään ja muuta. Muistan toki, että missä kouluissa on ollut ja niin kuin muuta. Että kyllä se on semmoista pikkukaupungin elämää ylipäätään niin kuin ollut, että mitä on niin kuin elänyt ja et se muistaa vaan aina niin kuin jotain talvimaisemia ja talvea, niin kuin pohjoisen talve ei unohda kyllä ikinä, vaikka on tänne niin kuin räntäsateeseen niin kuin muuttanut ja toki se oli niin kuin paljon typistetympää, jos vertaa niin kuin nyt vaikka Helsingissä, kun miettii kaikenlaista tarjontaa, ja toki sen niin kuin aika oli niin kuin sen verran niin kuin eri, että itse ehkä en niin kuin muista yläasteella käyneeni, no toki joidenkin niin kuin suomalaisten bändien toki keikoilla on siellä niin kuin käynyt, ja esimerkiksi Apulanta on juuri sellainen, mitä on varmaan kaikista suomalaisista bändeistä eniten käynyt katsomassa. Et se oli aika sillain, niin kuin kävi koulua ja sitten vapaalla näki kavereita ja kuunteli musiikkia ja sitten itse harrasti vielä taiteita siinä ohessani. Aha. Millaisia taiteita? No ihan kuvataiteita. Kuvataiteita. Kyllä, että on ollut lapsesta asti kuvataiden luokalla ja sillä ja on ollut näytelmäkerhossakin ja muuta. Että se on ollut myös hyvä siihen, että kun pistin musiikin pauhaamaan ja sitten alkoi vaan luomaan jotain, niin se on ollut semmoinen myös hyvä niin kuin teininä, semmoinen hyvä tunteiden ilmaisu. Okei, Rovaniemi on kuitenkin sen verran isompi kaupunki, että siellä on tällaisia asioita, jotka mulle kasvuiässä oli täysin tuntemattomia kuin kuvataiden luokka tai ylipäätään mikään joo. Erikoisluokka. Joo, ja siis se täytyy kyllä niinku kehua niinku, että nyt huomaa, että kun myös aikuisena, no ehkä on vähemmän niinku taiteillut, mutta että jos on käynyt jossain taidemuseossa tai muuta, niin Rovaniemellä oli siitä hienoa, että kun oli jossain kuvataiden luokalla ja on kuullut myös, että musiikkiluokilla ollut sama, niin on päässyt kokeilemaan ja näkemään niin kuin erilaisia vaikka tekniikoita tai muita, niin se on ollut tosi hieno, niin kuin, hieno huomata, kun on käynyt jossain taidennäyttelyssä ja sitten todennut, että millaisella tekniikalla toi on tehty. Kokeilin tuota ala-asteella tai kokeilin tuota yläasteella, ja se on ollut aika kiva huomata, että on ollut hienot puitteet pohjoisessa pikkukaupungiksi. Samaan aikaan mä oon toisella puolella Suomea hakannut päätäni seinään hyvin, hyvin edullisen punaisen Western-merkkisen sähkökitaran kanssa ja miettinyt, että miten asiat nyt on näin vaikeita. Niin, kyllä, aivan. Millaisessa roolissa sä näit itsesi tuolla kasvuessa, jos lähdetään vaikka näillä klassisilla Jenkki High School-leffojen stereotypioilla, että on niin kuin gootit ja on oudot, on sportit, on jokit, on taiteilijat, on nörtit, on sitten barbit ja niin edelleen. Mistä sä löydät itsesi? No tunnistan kyllä itseni, että on varmasti ollut nörtti ja sekä outo, niin kuin, että oma tyylikin haki aika lailla niin kuin paikkaansa ja sitä pukeutui. Samanlain, miten muutkin samanikäiset tytöt siihen aikaan pukeutui tai yritti ainakin. Et kyllä minä niinku ehkä enemmän olin sellainen, niinku, mulla oli muutamia kavereita, mutta en kokenut itseäni mitenkään niinku suosituksi. Mutta siinä mielessä mulla on ollut kauhean kiva, että on ollut ne muutamatkin kaverit, koska mulla on esimerkiksi lapsuusajalta kavereita siitä 9-vuotiaasta asti, että on edelleenkin ollaan ja
yhden lapsuuskaverin kanssa, että hän muutti ensin Helsinkiin ja sitten itse muutin myöhemmin vuosien päästä perässä, niin sekin niin kuin on, että hienoa, että ystävyyssuhteet kantaa, että... Kun sä totesit, että en kokenut itseäni suosituksi, nyt mä rupesin miettimään kaikkia vieraita tähän mennessä, niin varmaan jokainen vieras riippumatta sosiaalisesta statuksesta olisi sanonut saman. Joo, kyllä. Paitsi edellisen jakson Pyry Valtonen, joka kertoi tulevansa toimeen kaikkien kanssa, että loistava. Hyvänen aika. Joo, yksi ihminen, joka tulee kaikkien kanssa. Joo, no mä en ehkä kokenut silloin niin kuin yläasteella en välttämättä tai ala-asteella mitenkään nytten, mutta toki, että mä teen töitä sosiaalialalla, että se on tullut sitten vähän myöhemmin, että tulee toimeen kaikkien kanssa. Jos mennään tuohon bändiin ja sen fanittamiseen, mikä on kaikkein isoin ja selkein asia, mistä ulkopuoliset näkee, että okei, sä oot aika syvällä tuossa Foo Fighters-geimissä? No ensinnäkin varmaan se, no toki kun tuossa on niin kuin mainittu tatuointi ja kissan nimi ja sitten toki se, että me on käynyt, no me on neljällä niin kuin Foo Fightersin keikalla käynyt ja niin kuin sitä kautta, että me on matkustanut bändin perässä myöskin niin kuin ulkomaille heitä katsomaan, niin kyllä se niin kuin kertoo siitä, että et jos haluaa maksaa siitä, että menee ulkomaille katsoa, niin... Finnair Plussa-saldosta tietää. niin, kyllä. Et mullahan tämä itse asiassa, että milloin me on ensimmäisen kerran nähnyt niin sanotusti isompia bändejä, niin sijoittuu tuonne... Me olin kesätöissä opiskelemassa vuonna 2007 Tukholmassa ja olin siellä muutaman luokkakaverin kanssa ja sitten luokkakaveri kysyi, että hän huomasi, että Smashing Pumpkins on tuolla esiintyy Sirkuksessa, että hän halusi lähteä katsoa, että hän on teiniästä asti kuunnellut sitä ja että haluatko lähteä. Ja miettään, että no voin lähteä, että ei ollut mitenkään niin kuin outo bändi niin kuin itsellekään, että olin kuunnellut jonkin verran. Ja sitten me saatiin tosiaan joku hajapaikat sieltä ja mentiin ja siis keikka oli hieno. Ja me muistan, että heillä oli tämä Zeitgeist-albumi muistaakseni silloin julkaistu. Ja silloin me tajusin, niin kuin, että hitsi, että tämä on se, että tätä me haluan alkaa harrastaa. Että tämä oli niin mahtava kokemus. Ja siitä se oikeastaan sitten lähti että enemmänkin, että sitten kun palasi takaisin niin kuin pohjoiseen jatkaa opintoja, sitten kun valmistui ja pääsi töihin ja oli enemmän rahaa käytössä, niin sitten se oikeastaan niin kuin lähti siihen, että no, tuli Helsinkiin totta kai, mutta että sitten pystyi menemään myös ulkomaillekin kattoon. Ja Smashing Pumpkins oli silloin, että silloin näin se ekan kerran ja sitten taisin nähdä 2012 Helsingissä. Ja tässä on sinänsä hauska yhteen sattuma myöskin tähän podcastiin niin kuin aasinsilta, että tässä podcastissa vierailu Smashing Pumpkins-kuru Ville Pyöttiälä, niin tutustuin häneen sitten siellä myöskin niin kuin Helsingin keikalla. Ja olemme ystäviä, että musiikki yhdistää. Ja se on ollut jotenkin itselle semmoinen tosi kiva juttu niin kuin huomata, että okei, että kun löytää samanhenkisiä ihmisiä ja sitten kun niitä näkee aina jossain keikoilla, että se näytät tutulta, että se oli sillä ja keikalla, okei. Ja se on ollut kauhean mukava huomata. Mun ensimmäinen niin kuin keikka, minkä mä näin Foo Fightersilta, oli 2011 Kalasatamassa. Ja mä muistan, että se oli joskus juhannuksen jälkeen, koska me Rovaniemeltä tulin Helsinkiin juhlistaa juhannusta ja sattukin sitten niin, että meillä oli joku grilli pippalot kavereiden kanssa yhden asuntoyhtiön sisäpihalla ja kuinka ollakaan sinne pamahti sitten sinne sisäpihalle Andy McCoy. Ja muistan, että vaihoin hänen kanssaan niin kuin muutama sana ja siinä sitten iloisesti kerroin, että olen menossa katsoa tuossa parin päivän päästä Foo Fightersia ja täytyy sanoa, että hän ei aivan ollut tästä innoissaan, koska Foo Fightersin Chris Shiflett oli hetken aikaa hänen bändissään, mutta lähti sieltä sitten kävelemään. Shiflett ei oikein lämmennyt ton Andyn päihdepolitiikalle kuulemma.
Joo, kyllä. Niin, se oli semmoinen itselle jotenkin hauska, että sen muistaa sitten totakin kautta. Ja sitten sattui olemaan Kalasatamassa, menin kaverin kanssa tosiaan kattoon ja me päästiin, ei edes yritetty, mutta päästiin johonkin toiseen tai kolmanteen riviin. Ja Foo Fighters tulee lavalle ja ne tulee sinne rämistelle jonkun biisin tahdissa ja sitten Dave Grohl kävelee suoraan siihen niin kuin mun niin kuin eteen ja sitten sanoo mikkiin sen sinisen kitaransa kanssa sitten, niin kuin, että hi, niin kuin yleisölle. Ja sitten mulle tuli semmoinen, niin kuin, että se tuntui, että se oli niin kuin hyökuaalto ja mä niin kuin tajusin sen, että ei hitsi, että mä en ole niin kuin turhaa fanittanut tätä tyyppiä. Että tää on oivaltanut sen, miten tärkeää on olla läsnä. Että artistin tulee olla läsnä siinä tilanteessa. Ja se, että jos artisti on sellainen niin kuin rokkikukko ja ajattelee, niin kuin, että yleisö tarvitsee minua, niin se ei mene niin. Vaan artisti tarvitsee yleisöään. Ja Dave Grohl on oivaltanut sen. Siinä varmaan tämä, niin kuin, oliko se nyt Göteborgissa, kun hän mursi jalkansa, niin, jep. Niin tämä tarina on varmaankin sellainen joka on niin kuin tämän Dave Grohl Loren keskeisiä piirteitä, koska se kertoo, että niin kuin, jos et tiennyt millainen tyyppi on, niin tämä tarina kertoo sen. Kyllä, joo. Ja se oli vielä, kun mä täytin 30 just sinä vuonna ja mä olin toivonut äidiltä, että no niin, että mä täytän ensi vuonna 30 ja että Foo Fighters esiintyy tuolla Lontoon Wembley Stadiumilla, että se ostat mulle lipun sinne ja äiti sinne kivasti sitten tilisiirtoa teki ja mä hommasin lipun ja sitten se taisi olla justi, että oliko se kesäkuussa ja se oli sitten se Wembley Stadiumin keikka, taisi olla joskus kans juhannuksen aikaa. Ja no sitten yhtenä aamuna kun herään, niin saan paljon viestejä kavereilta, että huomasitko uutiset, että Dave Grohl on katkonut jalkansa ja sitten oli ihan niinku sokissa, että ei ole todellista, että tämä nyt meni niinku tässä ja no sitten kun luki niitä artikkeleita, että hän on tosiaan, että mursi jalkansa ja ei olisi lähtenyt millään lavalta, että olisi halunnut niinku vielä hoitaa homman loppuun ja vielä, niinku, että on paareilla viety sairaalaan ja yksi huutaa sieltä, että tulen takaisin ja no ei tietenkään tullut, mutta että sitten siellä jalkapaketissa sairaalapedillä sitten vielä alkoi suunnittelemaan jo tulevaa, että miten hoidan nämä keikat loppuun, että hän suunnitteli johonkin paperille ton itselle sellaisen valtaistuimen, missä voi sitten istuskella ja soitella ja hoitaa niin kuin työnsä sitten tulevilla keikoilla. Niin se oli itselle jotenkin semmoinen, että sillä oli niin kuin tosi valtava merkitys näin niin kuin kuuntelijan kannalta. Mm, show must go on. Että. Kyllä. Ja sitten se, että me muistan, että tietenkin ne liput niin kuin ilmoitettiin vaan sitten, että joo, että keikka siirtyy sitten niin kuin myöhemmälle ajankohdalle, että ilmoitetaan. Ja, no mulla oli lennot ostettu ja olin menossa kaverin pikkusiskon tykö sitten, niin tein sen reissun sitten sinne. Ja no sitten sattui, että tuli ilmoitus sitten myöhemmin, että joo, että keikka järjestyykin, taisi olla syyskuulle ja se tulee olemaan Milton Keynesissä ja niin kuin Lontoon lähellä ja sitten mä juhlistin, vaikka olen tammikuun lapsi, niin juhlistin syntymäpäiviäni sitten isommalla niin kuin porukalla heinäkuussa ja pietin sitten, laitoin sukulaisille viesti, että no niin, että se on semmoinen homma, että te hommaatte nyt mulle sitten reissun, sitten maksatte sinne, että tässä on tilinumeroa ja sinne vaan tilisiirtoa sitten, kiitos, niin se riittää. Ja sulla on joko varakkaampia tai kivempiä sukulaisia kuin mulla? Niin kuin, arvostan sukulaisia, niin että se, että niin kuin kerroin tuossa aikaisemmin tästä mun taideharrastuksesta, niin ehkä tämä musiikillinen puoli tulee niin kuin mun äidin puolelta, että mun äidin puolelta esimerkiksi mun just eno ja sitten mun serkku on basisti, niin se on ollut jotenkin semmoisessa merkittävässä roolissa, että meillä on aina esimerkiksi, jos on ollut joku sukujuhlat, on ollut häitä tai jotain syntymäpäiväpippaloita, niin aina siellä on ollut bändi soittamassa ja meidän niin kuin suvun ykkösbändi on Hurrikanes. Okei. Eli aina kun Kedo lähtee, niin sit,
sit kaikki ryntää lattialle. Ja, et se on niinku, et se me tiedä, että se tulee sieltä. Et ehkä siksi ne lompakon nyörit avautu sitten herkemmin. Onko Foo Fightersissa sellaista elementtiä, jonka sä toivoisit, että katoisi siitä, että se joku, joka häirittää sua, että kumpa nyt tätä ei olisi? No ei niin kuin itse asiassa, että vaikka nyt ehkä niin kuin Foo Fightersi, jos miettii tätä niin kuin minun ja Foo Fightersin suhdetta, niin se nyt on pysynyt aika lailla, se painotus on toki siinä niin kuin alkuvaiheissa, mutta en ole pitänyt niin kuin huonona näitä niin kuin erilaisia vaiheita, mitä siinä niin kuin bändissä on niin kuin ollut. Et monet sanoo ehkä sitä, että Foo Fighters on tosi tylsä. Ja no, se voi olla, mutta itse minä näen siinä, että heissä on, että he pystyy soittaa aikamoisella niin kuin räminällä, että siinä löytyy sitä voimaa ja niin kuin energiaa. Ja sitten ne pystyy soittaa jotain hempeämpääkin niin kuin biisiä tai jotain, että ne on sellainen, että just niin kuin, että vierivä kivi ei sammaloidu. Että vaikka nyt ehkä viime vuosina en ole heidän niin kuin tuotantoa on yhtä aktiivisesti kuunnellut kuin esimerkiksi näitä niin kuin alkupään albumeita. Mutta siltikin kyllä sieltä niin kuin tunnistaa niin kuin ihan niitä samoja elementtejä, mitkä on niin kuin löytyy sieltä niin kuin alkupään albumeistakin ja biiseistä. Uppoako sulle nämä kokeilut, kuten esimerkiksi Medicine at Midnight? No joo. Ne ei ole jättänyt nyt yhtä syviä niin kuin muistijälkiä. Mutta on sielläkin niinku ihan niinku hyviäkin settejä, mutta kyllä se on enemmän painottuu siihen niinku alkupää. Ja en tiedä, johtuuko se niinku siitä, että nyt kun on tämä vanhempi ja elämä on kumminkin kohtuu tasasta, että jos eläisi samanlaista niinku, kuin mitä silloin teini-iässä, että tunteet heilahtelee ja on paljon niinku jotain muutoksia tai jotain muuta, niin sitten tavallaan sitä turvautuisi enemmän ehkä siihen musiikin kuunteluun ja sitä kautta ne biisit, mitä kuuntelee, saa sen niin kuin merkityksen siinä ajassa. Tuolla viime kauden päätösjaksossa niin Heikki Vilja totesi mun mielestä nätisti sen, että ei hän ymmärtänyt niistä niin kuin Nirvanan sanotuksista mitään, mutta kaikki tuntui kertovan juuri hänestä. Niin, kyllä, kyllä. Eikä edes tiennyt, että mitä ne sanat on. Kyllä, kyllä. No, kun puhuttiin aikaisemmin hurrikanessista, niin kun miettii Remu Aaltosen englannin kielen taitoa. Niin no, tässä saattaa olla, että Remu ei tiedä, mistä ne kertoo ne biisit. Siinä on oma hienoutensa tällaisessa niin kuin pidäkkeettömässä, että nyt on rock'n'rollia ja tämä on niin kuin vaan nyt sitä rock'n'rolli-meilinkiä ja houlama on ihan validi sana, jos mä niin sanon. Kyllä, kyllä. Sä mainitsit, että tuossa toi alkupään tuotanto on se niin kuin rakkaampi, mutta jos vedetään vielä tarkempaa, mihin kohtaan sä löysit sen niin kuin absoluuttisen huipun, että tässä on Foo Fightersin huippu? Me luulen, että se painottuu näihin kahteen albumiin, There is nothing left to lose ja sitten One by One, niin siinä alkaa niin kuin mun mielestä jo näkymään se, että mistä tähän niin kuin tässä bändissä niin kuin on kyse ja mihin niillä on niin kuin voimaa ja kuinka paljon niillä on annettavaa, että se on itselle jotenkin se niin kuin merkityksellisin ja Et siinä on niinku, siinä on väriä. Nyt en muista, että oliko, jos mä olisin ollut oikein fiksu, mä olisin etukäteen käynyt katsoa, mutta olikohan toi myös se kohta, jossa albumit myi parhaiten, että siinä oli taustalla se alun nousu, joka oli sitten Everlong ja isot musavideot vetosi ja sitten tultiin tähän, jossa oli fanijoukko kasattu ja mitä vaan laita tulos, niin myy paljon ja sitten kun sattuu olemaan vielä hyviä albumeita, niin myy vielä enemmän. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten musta tuntuu, että se näidenkin jälkeen sitten, oliko siitä seuraava sitten In Your Honor, että siinähän alkoi jo niin kuin, että se oli, kaikki tiesi, että mikä bändi Foo Fighters on ylipäätään, että soi radioissa ja niin kuin enemmän ja että se on ehkä se mitä niin kuin oli tuossa, tuli just vaan mieleen niin kuin se niin kuin, että kun Dave Grohl on niin kuin tyyppinä niin mukava ja rockmaailman mukavin mies, niin että kuinka se niin kuin on näkynyt niin monella eri
eri saralla, että kun he teki sitten tämän Sonic, oliko se Sonic Highways, tämän dokumenttisarjan. Ja, muistan, että me katoin sen ja se oli tosi siis mielenkiintoinen ja siinä niin kuin näki sen, että miten ne haluaa kehittyä ja muuta, mutta siinä oli yksi sellainen kohta, että ne oli jossain pikkupaarissa tyyli soittelemassa jossain ja sitten niin ne oli siellä treenaamassa ja niillä oli ovi auki ja sitten sitä käveli joku perhe ja sieltä ne huusi niin kuin tuolla on Foo Fighters ja Dave Grohl, että hei, tervetuloa, että hei, haluatteko tulla koeyleisöksi, että me treenataan täällä, että haluatteko tulla ja ne oli aivan niin kuin, että mitä. Ja sitten ne tuli ja nämä esitti niin kuin täyden setin, että aivan kun siellä olisi ollut niin kuin enemmänkin porukkaa, niin se kertoo niin kuin siitä, että kuinka ottaa niin kuin kaikki huomioon ja ottaa niin kuin faninsa huomioon, että ja ei niin kuin pidä itseään mitenkään, että olen muita ylempänä, että sen sijaan, että olisi vaan kävellyt sinne ja sulkenut vaikka oven nenän edestä tai muuta. Se näkyy kaikissa pienissäkin asioissa, kun In Your Honor mainittiin, niin siinä on otettu yleisö huomioon, että siinä on Briteissä on eri niminen levy kuin Jenkeissä, että siinä on U lisätty Briteille. Joo, kyllä, kyllä, maassa maan tavalla. Kyllä, pitää sopeutua. Itse olisin vetänyt ihan yhdellä spellingillä, mutta joo. No, ehkä mä en ole yhtä huomioon ottava kuin Dave Grohl. Ja tässä ehkä näkyy joku tällainen niin kuin pieni ero myös suosiossa. Että niin, kyllä. Grohl on ollut yhdessä jos sun toisessa sekä niin kuin on ollut tällaisia niin kuin Foo Fighters-johdannaisia sivuprojekteja niin kuin DGs ja sitten on ollut ihan kokonaan eri bändejä. Ja Dave Grohlhan on soittanut kaikissa maailman bändeissä, joissa niin kuin just sillä hetkellä ei ole Josh Freese ollut soittamassa. Ja nyt maailma yhdistyy, koska Josh Freese ja Dave Grohl on samassa bändissä. Niin mikä näistä Dave Grohlin sivupoluista on sulle kaikkein mielekkäin? Silloin kun hän soitti tuon, oliko se Queens of the Stone Agein Josh Homin kanssa samassa bändissä, oliko se tämä Them Crooked Vultures, joo. Ja Led Zeppelinin John Paul Jones. Joo, niin se on ollut siis sellainen, mitä on itse kuunnellut. Ja täytyy sanoa, että me voin olla Foo Fightersille aika lailla niin kuin kiitollinen sellaisista asioista, että ne on johdattanut minut myös muidenkin bändien niin kuin oville koputtelemaan. Että esimerkiksi Motörheadin löysin Foo Fightersin avulla, että muistan nähneeni, kun tästähän Lemmyn kanssa jonkun biisin, oliko se Shake Your Blood, ja siinä Dave Grohl rummuttaa Motörhead-paidassa sitten rumpuja, ja Lemmy laulaa ja soittelee siinä, niin se oli sellainen itselle, niin kuin, että totta kai oli kuullut niin kuin Motörheadistä, mutta sitten niin kuin oikeasti kiinnostui, että hitsi, että tämähän on hyvä, ja täytyy sanoa, että mehän yritin mennä niin kuin 3 kertaa kattoon Motörheadia ja aina peruuttiin, mutta sitten 4. kerralla onnistui vuonna 2015 ja sehän oli sitten viimeinen kerta. Et siitä 3 viikon päästä Lemmy Kilmister sitten kuoli ja sitten kun sai tietää, että niin kuin hänen oikeasti terveyden tilansa, niin kyllä niin kuin mietti sitä, että minä en olisi pystynyt itse vastaavaan suoritukseen. Mitä hän teki siinä, että olihan se kuultavissa, että siinä oli sellaisia, että ei ihan pysynyt vireessä ja muuta, mutta silti, että Lemmy on nähty. Siinä oli tosi näitä tällaisia niin kuin kauheita videoita, joissa on ihan ilmiselvää, että Lemmy ei tiedä, mitä biisiä ne on vetämässä. Että just tällaisia, että niin kuin muu bändi soittaa Overkillia ja Lemmy vääntää Ace of Spadesia vai oliko se toisinpäin. Ja, joo, kyllä. Ja no, toisaalta pitää kyllä niin kuin kunnioittaa, että normaalisti tuossa tilanteessa todetaan, että jaas, että minä jään lepäilemään, mutta ei kun Lemmy painaa vaan. Kyllä, kyllä. Ja me muistan, että me on kattonut jonkun Lemmyn dokkarinkin, että siinä hän kertoi, niin kuin, että lääkäri on sanonut, että hän ei voi tehdä verensiirtoa tai hän kuolee, koska hän on niin paljon kaikkea myrkkyjä, etten ihmettele. Yhtä. Joo, ei se ihan niin kuin pelkällä niin kuin kaurapuurolla ole sitä kroppaa rakentanut. Että ei, ja
mun mielestä mä muistan herkistyneeni, että Lemmyn kuoleman jälkeen oliko se Valio julkaisi sen mainoksen, missä Lemmy köpöttää kävelykepin kanssa ja siinä se näkee niin kuin tosiaan, että hän on riutunut ja silti siinä niin kuin hän sanoi joku lopuksi, että you bastards. Niin, ikinä en ole juonut maitoa enkä juo. Joo, kyllä. Niin siinä itse sitten herkistys siinä niin kuin, että jotenkin aivan upeeta, että on ollut kaiken näköisiä persoonia tämänkin maan päällä. Mitä muita löytöjä Foo Fighters on tuonut sulle? Että mä ajattelin, että niin kun monet lähtee tuosta niin kun Foo Fightersin juuriin, mutta sä oot lähtenyt Foo Fightersin idoleihin. Kyllä. Et se on nyt ainakin ollut. No toki Queens of the Stone Agea on kuunnellut myöskin. Mutta jos miettii sitten ylipäätänsä niin kuin grungea, niin mulla itse asiassa oli kova paikka, kun Chris Cornell esimerkiksi kuoli. Ja minä en ole kauheasti niin kuin hänen tuotantoaan niin kuin Audioslave ja Soundgardenin tiimoilta kuunnellut, mutta olen kuunnellut Temple of the Dogsia ja Hunger Strike on yksi mun lempibiisejä. Niin mä muistan, että mä aloin ihan itkemään ja mietin, että mistähän tämä niinku johtuu. Ja sitten mä niinku tajusin sen, että eihän nääkään mun lempibändit tai niinku, että eihän nääkään ole täällä ikuisesti. Että nääkin on ihmisiä, että nääkin kuolee joskus aina pois. Että. Niin sitten mä tajusin, että okei, että nyt täytyy ensi vuonna käydä kattoon Pearl Jamia. Ja sitten kävin kattoon 2018 sitten Prahassa itse asiassa. Joo, Pearl Jam on vähän sellainen siitä harmillinen bändi, että kun ne ei ole soittanut kuin Suomessa kuin 3 varttia ja hirveässä juubassa kuulemma ja ei edes hirveän hyvä keikka, joo, keikka niin Neil Youngin lämpärinä, niin jos Pearl Jamin haluaa nähdä, niin joutuu matkustaa ja joo, itsekin on joutunut omat toiviomatkani tekemään sen takia, että Pearl Jam pitää nähdä. Kyllä. Ja kyllähän se nyt hittolainen oli sen arvon, että ne oli sellainen niistä näkyy se, että ne on takonut pitkään ja niillä on valtava se biisikatalogi, että ne voi siellä niin kuin Bruce Springsteen tyylillä napsia sieltä niin kuin hittejä ja todeta, että no niin, tänään soittaa 2,5 tuntia, eli sellainen lyhyt rykäsy. Niin, kyllä. Kyllä, sitä se niin kuin on, että joskus pitää lähteä matkustaa näiden niin kuin kotimaan rajojen ulkopuolelle. Itsekin me on ollut nyt ehkä viimeisinä vuosina, kun heiltä on tullut näitä uusimpia albumeita, niin ne ei ole ollut niin kovassa soitossa. Mutta nyt esimerkiksi kun kuuntelin tätä heidän uusinta albumia, niin mietin niin kuin siinäkin sitten, kun kuuntelin ihan kunnolla, siis useita kertoja sen niin kuin läpi ja mietin, niin kuin, että no tässä on ihan nämä samat elementit. Ja tässä niin kuin, että ensimmäisestä biisistä yleensä lähtee niin kuin räminä ja sitten tulee sitä, että on hitaampaa ja on sitten nopeampaa. Ja toki ehkä tässä viimeisemmässä albumissa, ihan niin kuin viimeinen biisi, niin siinä oli heti se niin kuin Taylor Hawkinsin, niin kuin, että se oli tehty varmasti hänelle. Että siinä itselläkin kyynelet alkoi valumaan, koska se tuli niin kuin mieleen. Hetkinen, oliko silleen, että Teacher oli toiseksi viimeinen biisi ja sitten viimeinen biisi oli joku. Rest. Oli viimeinen. Kyllä. Totta. Joo, kyllä siinä niin kuin, se on kun alkuurasta kaikki oli sillä, että no, jokaisesta biisistä, että tämä kertoo varmaan Kurtista, niin nyt seuraavat 5 levyä, tämä kertoo varmaan Taylorista. Niin, voi olla. Joo. Vaikka tämäkin levy, niin eikö siinä nyt aika vahvasti ollut toi mutsi kanssa niin kuin muisteloissa, kuten Teacher-biisissä. Kyllä. Yksi kysymys, jonka mä kysyn jokaisen jakson viimeisenä kysymyksenä, eli piiloraita. Mitä Ysärin unohdettua tai alun perinkin ohimennyttä bändiä, levyä tai biisiä sä haluaisit suositella, että kansalaiset, katsokaa tätä, kuunnelkaa tätä, te missä sitten tämän ekalla kerralla nyt voi korjata? No ehkä, no Foo Fightersista on tässä jotenkin niin paljon tuonut jo niin kuin esille, että että me mietin, kun me kerroin tuossa aikaisemmin just siitä, että kuinka paljon Chris Cornellin niin kuin kuolema
itseä kosketti sen takia, että kun tykkäsin bändistä nimeltä Temple of the Dog, ja jossa Chris Cornell on ja Eddie Vedderkin, niin se on jotenkin ollut itselle sellainen, että se on mun mielestä ollut jotenkin unohdettu, että me itsekin heräsin sille niin kuin aika sinänsä myöhään, että joskus kolmekymppisenä, kun silloisen työpaikkani mieskollegat vinkkasi kyseisestä bändistä, ja sitten kun kuunteli Hunger Strikein, niin sitten oli semmoinen, että hitsi, että tämähän on aika, niin kuin, aika makea. Se on sellainen, että niin kuin Pearl Jam-fanit on kaivannut sen kaikki, mutta niin kuin muut ei oikein ihan yhtä paljon. Jossain vaiheessa niin kuin Pearl Jam-jaksossa hehkuteltiin näitä juuria myös, että Mother Love Bone, jonka laulajan muistolle toi Temple of the Dog-levy on, niin jos sietää glam-soundia, niin saakeli siellä on monta tosi kovaa biisiä. Kyllä, vaikka kyllä. Nyt tuli vähän sellainen likainen olo, kun se on vähän antiteettinen tälle ysäritatsille, kun ysäri on nimenomaan, että tapetaan se glam. Niin kyllä, joo. Ehkä sitä uskaltaa suositella. No, kyllä. Hei, suurkiitos sulle. Tämä oli hienoa, ja Foo Fightersia ei varmaan kovin moni täysin ihan ummikko ole, koska se on osana meidän kaikkien DNAta, että jos särärokkia kuuntelee, niin Foo Fighters on sydämessä. Kiitos, Sanna. Kiitos paljon. Sinne meni Sanna Karjalainen ja Foo Fighters. Ei sitä olisi kukaan uskonut, että Dave Grohlista tulee valtava stadionluokan kitaristilaulaja. Mutta ysäri on outo ja outoja asioita tapahtuu, ja no, ysäri muutti maailmaa. Nyt maailma on sen näköinen, jossa Dave Grohl voi olla stadionluokan kitaristilaulaja. Jos tämä rakkauskirja ysärille ja fanitukselle lämmitti, niin päättää podcasti tilaukseen Spotifysta, Apple Podcastista tai mistä ikinä sä kuuntelekaan podcasteja. Niin kun päät tilaukseen tulille, niin sä saat ilmoituksen uusista jaksoista, ja sehän on kivempaa kuin mikään. Sä voit myös liittyä Facebookissa tähän Kaikki rakastaa ysäriä -gruppia ja kertoa, että olisiko Foo Fighters pitänyt jättää väliin, koska tää on liian mainstream, ja nythän puhuttiin outsideriudesta. En tiedä. Tai siis kyllä mä tiedän, totta kai. Foo Fighters ansaitsee paikkansa, koska se teki outoudesta mainstreamia, ja siinä sitten muljahti itse keskemmälle sitä valtavirtaa, ja outouskin vähän karisi, ja nyt se, mikä ennen oli outoa ja vaihtoehtoista, on nyt ihan täysin sitä valtavirtaisinta. Mutta se on se ysärin todellinen sanoma. Mutta tosta voidaan väitellä lisää tuolla Kaikki rakasta ysäriä -grupissa. Jos haluat jeesata tätä podcastia, niin kaikkein parasta on se, että jos paat pari kivaa saatesanaa ja rykäset linkin podcastin jossain sun sossumediapresenssissä, niin ehkä tää ilosanoman vaihtoehtoisuudesta löytää myös mahdollisimman moniin uusiin korviin. Ja ehkä jopa sellaisiin, jotka ei ole vielä ymmärtänyt, että mikä outoudessa ja ysärissä ja outsideriudessa on niin siistiä. Mä oon Henri Lehto, ja tää oli Kaikki rakastaa ysäriä.